Morjes, morjes. Se olisi vuosi vaihtunut. 2021 mennään. Pari viikkoa tässä on edelty sitä. Ja huomenna olisi tarkoitus lähteä peurajahtiin. Peura- ja kaurisjahtiin. Ja tuli vähän tähän miehistöluolaan laittaa rompetta kasaan, että ei tuo aamulla niin huppu, niin kuin tavallistaan tulee. Joo, ei mitään. Tosiaan vuosi vaihtui ja viime vuonnahan mulla oli suuret tavoitteet, että saadaan kanavalle 1000 tilaajaa täyteen. Se ei ihan riittänyt, ihan ei nyt vähän jäi vajaaksi lievästi, että 250, mutta on sekin ihan ok suuremmin kanavaa mainostamatta tietysti kavereille nyt puoväkisin sitten pakottanut, että laittavat tilaukseen. Meinasin pistää pienen arvonnan käyntiin tilaajien kesken, kun 500 täyttyy, tilaajaa täyttyy, kun ja jos ja kun tilaajat täyttyy, niin laitan jotain metsästysaiheista rompetta liikenteeseen, tehdään jonkun näköinen pian setti sitten, arvotaan tilaajien kesken. Mut mennään nyt sillä tavoitteella ja eikä se nyt ihan helvetinmoinen pettymys on tietysti, jos se ei sitten täyty. Kanavaa vähän sitä nimeä vähän muokkasin ja että tietää ihmiset, että mistä kanavasta on kysymys. Ja sinne kuvaukseen sitten kirjoittelin vähän tarinoita, että tästä arvonnasta sitten. Ei mitään, niin mä laittelen vähän tavaroita kasaan tuossa ja asetussiin ja paukut matkaa ja niin poispäin, niin aamulla sitten jatkuu tää savutta. Huomenta. Tänään on nyt sitten kauris peurajahtipäivä. Peuroja koitetaan pääsääntöisesti. Jukka lähti matkaa Emminkaan ja ensimmäinen paikka on nyt sitten, minne mennään. Tarjoilee koiraa mettää ja. Toivottavasti sit löytäis, saatais vähän. Onhan tuo vähän kylmä tulla, kun paikallaan seisoo. Ei se mitään. Pitkästä aikaa. Toivotaan parasta pelättää pahin. Passissa ollaan ja Jukka meni just laittaa koiraa mettään ja ei auta muuta kohottaa. Pientä ajonpätkää saatiin. Se pyörii vähän tuossa joista yli, mutta onneksi kääntyy. Näköjään kokiaika lopussa, niin täytyy säästellä. No niin, laukaus kuuluu ja peura ammuttuu, jatkaa matkaa ja koirat ei ole vielä vissiin ihan siinä ampumapaikaa, mutta toivottavasti siinä olisi verta. Näkis vähän. Nyt se vähän niin kuin kääntyy tänne meihin päin, niin katsellaan taas. Joo, 40 metriä tai jonkun matkaa oli laukauksen jälkeen koira vielä mennyt ja nyt pysähty koira, että se on varmaan saanut siipeensä. Voi olla haavakkona vielä pystyisi kuulemaan, kun se paikallaan haukkuu sitä, että voi olla vielä hengissä. Me lähdetään autonkaan lähemmäs katsomaan. Joo, just tuli. Kun katkasin ton äskösen, niin katkasin ton nauhoituksen, niin tuli ilmoitus, että siellä on peuranuri.
loppuu hyvin, kaikki hyvin. Mä lähdetään Jukan kanssa kattoo sinne, ottaa korkin ja sit uudet kuvijat. Hyvä meininki. Se on aika hyvä. Hyvin kaivo ylös. No niin, nyt mä mennään kattoo kaatoa. Kattoo kaatoa, että onko siellä ketään hengiltä. Niin, ampuja meni kaadolla ja se muuttu tossa sitten kauriiksi. Saalis, mutta sorkkailee kumminkin ja ihan sallittu jahti, että ei mitään. Käydään kattoo, miltä näyttää. Sen verran vanhan jälkeen ihmettä lähtee seuraamaan, kun on jopa ollut. Jep jep, saatiin Hemmi kiinni ja nyt uutta matokoukkua, uutta sotasuunnitelmaa katsotaan, minne vielä mennään. Se Hemmi hyvin hakee ja löytää. Hakkuisenko pitää lähteä kävelemään, jos mennään sen hakemaan. Niin, mutta ei se nyt ihan, ei nyt ihan mahdottomasti on. Yhteensä on vaan. Se vittu jäniksi on niin paljon, että saadaan penkaa niiden, niin pitää käydä hakea pois. No joo, uudestaan. No silloin kun mulla oli se Hemmin kanssa oltiin. Niin mullahan kävi se, että jännissä sitten emme päässy sinne väliin vittu. Se on just innoittavaa, se niin. Tavallaan menee se porukan jahti vähän sinne. Että joo, no me oltiin kyllä oikeastaan vähän eri porukas silleen, että no. Että niin, oli toi Otto oli kans sinne. Niin eikä tuota kyllä, jos se jännis ajoo, niin tekevät on paikka, pitää päästä sen ihan ajon väliin. Niin, se pitää päästä sen. Että nyt saa kiinni etukuutamaan. Joo. Sitten ei niinku oikein osannut, tiennyt koiran metkuun, että no. Ja just niitä, että oho, kato lommo, lommotin heti. Reilu meininki. Pikku pukki. Jes jes, toinen passitus ja passitus ja pari tällaista mettäsaareketta tässä on. Mihin nyt tarjotaan toinen koira, laitetaan vähän tuolta toisesta puolesta ja Emmin driveri laitetaan tästä jäljelle. Jäljelle siinä on jotain vähän lunta satanut päälle. Tää muista oli satanut lunta, niin se voi olla tuorekin niin kuin jälki. Ja menen ton mettäsaarekkeen reunoille väijymään ja toivotaan, että sieltä peura löytyy sen kaurissa. Jäniksen jälkiäkin on helvetistä, että toi emme. No kyllä se kauris kiinnostaa enemmän sitä, sorkka kiinnostaa enemmän. Ja toi nyt ottaa jänistä sitten. Kohtahan se selviää. Jäniksen jälkiä. Emmi sai jonkun hajun, se on tuolla ja vähän niinku haisee ja haukkuu. Jukka on tossa. Tuossa on niinku riistapelto, missä on tuo lato. Riistapeltoa. Joo. Let's see. What's happening? Herättelee ja haisee, mutta ei ole vielä jo. Me on Jukka tässä sun vasemmalla tässä pellon puolella nyt.
Näin on juu. No joo, on vähän matkaa ehkä sinne, missä siellä olet. Mutta jos se tulisi sopivasti. Niin se vaan emmi taas kaivu eläimme tuota kaurin tai peuran siitä esiin, että vähän menee poispäin nyt ajo, mutta siirrytään vähän. Onneksi tää on helppoa. Tällaiselle hyväkuntoiselle. No. Ai ai, tulisi nyt mun jykän passi. Perkule. Joo. Kaurissa on edessä. Tänne päin olisi tulossa. Jukka näkyy kaurin tossa. Tullaan suoraan siihen. Jukalla on haulikko siinä, niin haulikko siinä, niin se voi olla vähän kaukana kestää. No nyt kuuluu. Latinki. Toinen. Kävikö hyvin? Vielä on pystys. No niin. Siellä näkyy nyt kaurista auton takana. Osuman on vissiin saanut, mennään ihan hiljaa kävellen. Se emmi painaa jälen perässä. Toivottavasti se löytyy tosta kuusikosta. Ihan näin ääntä, kun laukauksia tuli. Hiljeni koira, mennään jälkeen myöten kyllä. Niin, se tuli tohon vai? Joo. Mä ajattelin, että että onko se auto edessä tuot kaukaa, kun katsoin, mutta olisi se auton takapuolella. Siinä seisoit. Joo, siinä seisoit, missä oot nyt. Joo, tässä seisoit, mä katsoin, kun se on keskellä. Niin tolleen. Meni helvetti hiljaa sit. Niin. No, ehkä se tosta. Rautanen kuntoon. Ei olisi tullut tähän, jos me olisin jäänyt silloin tähän. Ihan sitä soraa on tullut. No, mun sekään niinku, että se on ihan varma. Kyllä minä katsoin, että se meni niin hiljaa tossa. Voinut koettaa tosta noin, mutta ei viitti, kun sit on kuusia risoja niin paljon tossa. Niin, jolla on yksi tai kaksi haulia ehkä osunut. Niin, sulla on joku kolmillisi. Kolmillisi una. Niin just. Ai una? No, oishan se. Voinut, mutta ois vittu. Ois aina kun lähtee vähän tällaisia porukkaa. Niin. Joka paikka kokeillut. Niin, se on totta. Se on totta. Laillisin keinoin. Joo, tälle omina voi vähän koittaa huoliskin paikasta. Tuo kamera päällä.
Editointi. Niin. Mut kyllähän se vähän unan vähän antaa anteeksi kyllä. Jatkuu ajo vielä. Joo, nyt se on samassa mettässä se koira ja haavakon kaudessa, mistä se ajo lähtikin. Ei oo vielä koira tavoittanut kaudesta, kun haukkulaiskone näyttää vasta 50. No, meidän tähän sitten tähän sunkeen. Jos tulee äkki lähtö. No niin, tilanne elää. Lähti vielä liikkeelle, vaikka oli pysähtynyt. Se on kyllä saanut siipeä, mutta se vielä menee pieni pyräyksiä, mutta toivottavasti se nyt hyytyisi. Meno. Taas oli niin kuin pysäyksissä sitten. Se hetken matkaa meni 6 kilometriä tunnissa. Selvitetään, miten meidän kävi. No niin, haavakkojahdeksan tää meni nyt Mekin tulin tähän ja Jukka näki sen äsken tuon, mutta katsotaan nyt, että saattaisiko me sen linjalle sitten. Miten, että tuotiin vähän eteen sillä, että jos tänne valuu. Toivottavasti sattuisi kohdalla. Tuo vähän siirtyy tonne päin vielä. Jees, jees. Jukka meni just kattoo sitä jälkeen, niin verta ei niin kuin näy siinä jäljellä ja ei näy niin kuin verta niissä jäljissä, että onko se mennyt tai niin kylmä, että se vuoda sit joku jalkapoikki tai jotenkin, että kun se tulee pysähtelee, niin saatana se on jotenkin omituista, että koira on taas nyt sitten jäljellä, niin katsotaan miten menee sitten taas. Jukka tuleekin hakemaan ja katsotaan uudestaan minne mennään. Peipata eteen. Joo, kyllä näkyy selkeästi penkassa jälki, jos se on tän ison tien yli tullut. Ei se kyllä oo. Eihän se kyllä ole. Se on tuolla puolella mutissa se elukka. Koira vähän vissiin sippasta jotain, jäi pyörimään. Vaan se joku kilometrin tuot tullutkin. Mennään ottaa koiraa kiinni ja katsotaan, selvitetään vähän. Lokkas tulee, tule tänne! Tämä on puhki. No niin, tule! Siinä on peura ja Emmikki on mennyt jonkun matkaa tuota jälkeen myöten. Kääntyy takaisin takajälkeen. Kokeillaan, jos se menis vielä. Jaksaa. Hyvä Emmi! Joo, se oli ison tien ja tän tien välissä välissä makuulla on ollut se kauris ja ei siellä verta ollut eikä mitään. Kakat oli tehnyt siihen samaan kohtaan ja niin poispäin. Niin se on ihan ehjä elukka, että ei se mitään. Se menee nyt samoin jälkiin takaisinpäin, mitä se on mennyt tästä tiestä yli. Se tuot se nyt lähti takaspäin ja Emmi on taitaa olla siellä perässä. Niin katsellaan, miten se käy. Minä tulen tähän kytiskopille.
ajo jatkuu. Toivottavasti se tulisi tänne. Joku on tuonut viljaa tuohon saakeli. Mulla ei ollut enää kameraakaan tuossa noin. Hyvä homma. Pietty yllä tota. Ootellaan. Jahti on päätöksessä. Emme alko olla jo poikki. Jukka vielä haiskelee sitä tuolta metästä ja lähdetään kotipäin ja näin. Ihan mukavahan se on. Kun koira löytää elukoita ja ajo kuuluu ja muuta, niin mielelläkästä hommaa. Tässä on vielä pari viikon loppuaikaa näitä hommia. Sittenhän voisi tulla tuota joku ilta tuohon kopperollakin istumaan. Sitä ei tullut hirveästi käytettyä. Sinne on joku viljaa tuonut, joku noheva. Kaurin jälkeen siinä on niinku ehkä vähän tuorettakin jälkeen. Ja tota, tietysti lunta on satanut, niin ei ihan kaikki jälkeen näykään. Mutta kyllä mä luulen, että ne siinä on käynyt. Niin voisi tulla joku ilta sitä vaikka koppiin istuskelemaan. Mutta joo, ei siinä ketään. Niin. Tällainen videonpätkä nyt ja hyvin ne kiertää saaliit meikäläistä, mutta tota saatiin nyt sentään, tai joku sai sentäs, että tota, tällaistähän tää on. Ei oo enää muuta kuin parantamisen varaa. Mut joo, tutut lätinät ja niin poispäin, kaikki tietää, jos kiinnostelee, niin sit tiedät vaan ja klik. Tilaa kanava ja 500 tilaajaa toivotaan, niin aletaan arpomaan sitten yllätyspalkintoa. Jännittää väitteenkin, mitkähän se palkinto mahtaa olla, kun en tiedä mikä se on, mutta kyllä tässä selviää. Joo, näkemiin taas.